Pietari Big Bang -albumilta Atmosphere. Tervetuloa seuraamaan suoraan listalähetyksi täältä Helsingin Pasilasta Studio 2. Ja tulkaa kaikki Valtarin ihmiset tänne lähelle. Niin, jotta kaikki näkisivät teidät paremmin. Sinulla on niin isot silmät, että hän vain syö minua, eikö suu. Täällä on jotain kummallista. Viime kerralla, kun tapasin teidät, niin ette te tältä näyttäneet. Täältä puuttuu Sami Ylisirni, ja mihin te olette hänet heittäneet? Emme ole heittäneet häntä mihinkään. Hän jäi Berliiniin. Berliini on niin mukava kaupunki. Minäkin olla siellä. Mä kuulin huhun, että Sami on menossa naimisiin. Onko niin, että kahta ei voi olla sekä vaimoa että hyvää bändiä? Ehkä näin on. No, mutta ehkä me soitetaan Samille ja kysytään häneltä. Hänhän on ainoa, joka pystyy kommentoimaan tähän. Mutta siis Sami Ylisirniö on mennyttä Valtarin osalta ja täällä on paikalla Roope Latvala. Moi. Moro. Miten sut saatiin houkuteltua? Sähän oot tuurannut Samia aina silloin täällä, kun hän on ollut kipeänä tai ollut muuta. Mutta nyt sä, muuta menoa, mutta nyt sä oot sitten vakituinen. Ja suostuitko ihan kertaheitolla? No mikäs siinä? Tää on nyt toi ensimmäinen kerta, niin kuin, että niin vakituinen kuin mä oonkin. Onko Valtari sun mielestä kummonen bändi? No, hyvä bändi, eteenpäin menevä, progressiivinen, eteenpäin työntyvä bändi. Montas Valtarin levyä sulla on itellä? Mulla on kaikki. Okei, okay, saanut kaikki meiltä. Okei, okay. Mutta hei, te olette miehet tehneet syksyn aikana keikkoja ihan tolkuttoman määrän tuolla pitkin Eurooppaa. Ja kuulin, että teillä on uusi brittiagentuuri. Mitäs se mies nyt aikoo sitten tehdä bändi hyväksi? No ilmeisesti se on kuukauden verran järjestänyt meillä tuohon helmi-maaliskuulle jo rundia ja kevään festareita. Että kuulisit homman hanskassa, kun samalla tyypillä on kuulemma hoida semmoisia artisteja kuin Sting ja jotain Black Sabbathia. Eikä se hoidu homma. Mut kummallisinta, niin sano vaan. Etteiköhän Valtarikin sorkana näistä jäähallissa. Mut kumma juttu on se, että vaikka te teette hirveästi keikkoja ja te teette hyviä levyjä, niin mä kuulin itse asiassa manageriltä, että eihän tolla hommalla vielä elä. Että se on itse asiassa aika suurikin yllätys, että se on koko ajan siellä jossain niin kuin vähän vielä miinuksen puolella. Mitä tarvii saavuttaa ennen kuin musiikilla elää, niin kuin esimerkiksi, no ei nyt ihan Sting, mutta joku vähän kovempi tyyppi? No, en mä tiedä. Siis isompaa levymyyntiä ja tietenkin isompia keikkoja. Että eihän siinä muuta. Eli tässä on kysymys kutsumuksesta. Eikö niin? Näkemiin. Kiitos Jeesus.